Tervetuloa taas sosiaalilääketieteen syventävien keskustelujen pariin. Tämä on meidän 15. jakso ja tänään pureudutaan aiheeseen, joka on tosi keskeinen Suomen lääketieteen tutkintokokeessa. Joo, eli puhutaan suomalaisten merkittävimmistä kansanterveysongelmista. Just näin. Käydään läpi niitä sairauksia ja ilmiöitä, jotka eniten kuormittaa meidän väestön terveyttä. Kyllä, ja tavoitteena on auttaa sua hahmottamaan näitä isoja kokonaisuuksia ja sitä, miten ne vaikuttaa terveydenhuoltoon ja koko yhteiskuntaan. Joo, se on olennaista tietoa, kun miettii laillistumista ja tulevaa työtä täällä. Aivan. Mutta aloitetaan ihan perusteista. Mitä kansantaudilla oikein tarkoitetaan? Se termi vilahtelee usein. Hyvä kysymys. Eli kansantaudit on siis sellaisia yleisiä sairauksia, joilla on tosi laaja vaikutus. Ne vaikuttaa väestön terveyteen, työkykyyn, elämänlaatuun. Okei. Ja ne aiheuttaa ison osan terveydenhuollon menoista ja on usein myös yleisiä kuolinsyitä. Ei sille ole yhtä kiveä hakattua määritelmää, mutta se yleisyys ja kokonaisvaikutus on ne ydinasia. Selvä juttu. No mitkä sitten Suomessa nousee niissä kaikkein keskeisimmiksi haasteeksi? Ainakin nämä elintapasairaudet tuntuu olevan aina esillä. Kyllä. Ne on iso ja monimutkainen paketti. Sydän- ja verisuonitaudit, niin kuin sepelvaltimotauti, sydämen vajaatoiminta, aivoverenkiertohäiriöt. Ne on edelleen tosi merkittäviä. Miten niiden tilanne on kehittynyt? No, keski-ikäisten kuolleisuus niihin on itse asiassa laskenut hienosti, mutta sitten taas iäkkäillä se on jopa vähän noussut. Ja kun väestö ikääntyy ja hoidot paranee, niin sairastavien kokonaismäärä kasvaa. Se kuormittaa järjestelmää. Joo, totta kai. Entäs verenpaine ja kolesteroli? Onko siellä tapahtunut muutosta? Siellä on kyllä nähtävissä selvää edistystä. Suomalaisten kolesterolitasot on keskimäärin laskeneet ja iso kiitos siitä kuuluu ruokavaliomuutoksille. Okei. Ja sama verenpaineen kanssa, sekin on alentunut. Iäkkäillä tähän vaikuttaa paljon lääkehoito, mutta keski-ikäisillä myös elintavat, niin kuin suolan vähentäminen, on ollut tärkeitä. Mutta sitten tämä diabetes, joka tuntuu olevan ihan oman lukunsa. Miten paha se tilanne on? Se on kyllä huolestuttava. Diabetesta sairastaa jo yli 500 000 suomalaista. Ja se määrä kasvaa tosi kovaa vauhtia. 500 000, se on paljon. On. Meillä on kansainvälisesti katsottuna poikkeuksellisen paljon tyypin 1 diabetesta, mutta erityisesti se tyypin 2 diabetes lisääntyy nyt räjähdysmäisesti. Ja se liittyy lihavuuteen ja liikunnan puutteeseen. Just niin. Lihavuus yleistyy, liikutaan vähemmän ja väestö ikääntyy. Nämä kaikki vaikuttaa. Sitten toinen valtava kokonaisuus. Mielenterveys. Mikä sen painoarvo on kansanterveydessä? Se on itse asiassa suurin yksittäinen syy, miksi ihmiset siirtyy työkyvyttömyyseläkkeelle Suomessa. Aika hurjaa. Niin on. Erityisesti masennus- ja ahdistuneisuushäiriöt on yleisiä. Masennuksesta kärsii arviolta noin 5% väestöstä jossain elämänvaiheessa. Onneksi hoitokeinoja on. Kyllä, ne on kehittyneet. Ja perusterveydenhuollolla ja työterveyshuollolla on tosi keskeinen rooli siinä, että näitä ongelmia tunnistetaan ajoissa ja hoito saadaan käyntiin. Väestön ikääntyminen, se tuo väistämättä mukanaan omat haasteensa. Mitkä sairaudet siellä korostuu? Joo, ikääntyminen muuttaa tautikirjoa. Muistisairaudet, erityisesti Alzheimerin tauti, ne yleistyy selvästi. Varmaa. Samoin syöpätaudit, ne yleistyy iän myötä. Yleisimpiä on eturauhasen, rintarauhasen ja keuhkojen syövät. Mutta onko siellä mitään hyviä uutisia? Onneksi on. Syövän hoitotulokset ja elossaoloennusteet on parantuneet ihan merkittävästi. Hyvä kuulla. Entäs nämä paljon puhutut tulesvaivat, tuki- ja liikuntaelinsairaudet? Joo, tulesvaivat. Ne on tosi yleisiä ja iso kansanterveysongelma. Niidenkin määrän oletetaan kasvavan, kun väestö vanhenee. Mites tapaturmat? No, mielenkiintoista on, että vaikka työtapaturmat ja liikenneonnettomuudet on vähentyneet, niin vapaa-ajan tapaturmat on lisääntyneet. Jaa, okei. Mitäs muita merkittäviä haasteita meillä on? Tuntuu, että lista on pitkä. Onhan niitä. Päihdeongelmat on iso kokonaisuus.
Alkoholi on edelleen se suurin haaste, vaikka huumeidenkin käyttö on lisääntynyt. Ja nuorten alkoholin käyttö taitaa olla erityinen murheenkryyni. Kyllä, se on erityinen huolenaihe. Sitten hengityselinsairauksista astma ja allergiat on yleistyneet. Allergiat on itse asiassa lasten yleisin pitkäaikaissairaus. Niinkö? Juu, ja COPD, siis keuhkoahtaumatauti, se liittyy vahvasti tupakointiin ja senkin esiintyvyys on kasvanut. Entä tartuntataudit? Voidaanko siinä suhteessa olla huoletta? No, perustilanne on hyvä, kiitos hyvän hygienian ja elinolojen, mutta aina on uusia uhkia niin kuin HIV ja EHEC-bakteeri. Ja sairaalainfektiot. Just. Sairaalainfektiot ja antibiooteille vastustuskykyiset mikroobit, ne on kasvava ongelma sairaaloissa. Ja ei pidä unohtaa parodontiittia. Ai niin, ientulehdus ja sen pahemmat vuodot. Juuri se. Hampaan kiinnityskudosten tulehdus. Se on yllättävän yleinen ja merkittävä kansantauti. Lopuksi mainittiin vielä terveyserot. Miten ne liittyy tähän kaikkeen? Ne on itse asiassa yksi kaikkein perustavanlaatuisimmista ongelmista. Ne suuret erot terveydessä ja elinajanodotteessa eri sosioekonomisten ryhmien välillä. Eli koulutuksen, ammatin ja tulojen mukaan. Juuri niin. Ne erot on itsessään valtava kansanterveyshaaste Suomessa. Ne kertoo yhteiskunnan eriarvoisuudesta ja kuormittaa koko systeemiä. Joo. On hyvä muistaa, että vaikka nämä isot linjat ja ongelmat pysyy, niin ne tarkimmat tilastot elää koko ajan. Eli kannattaa aina tarkistaa ajantasaisemmat luvut vaikka THL:n sivuilta. Just näin. Nämä tiedot, joista nyt puhuttiin, kuvaa tilannetta ehkä karkeasti sieltä vuoden 2015 tienoilta, mutta ne ilmiöt itsessään on edelleen ihan relevantteja. Oleellista on ymmärtää ne ilmiöt ja niiden taustat. Siinäpä tiivis paketti Suomen keskeisimmistä kansanterveyshaasteista. Elintapasairauksia, mielenterveyttä, ikääntymisen vaikutuksia ja ne läpileikkaavat terveyserot. Näiden hahmottaminen on varmasti tosi hyödyllistä sun tulevassa työssä lääkärinä täällä Suomessa. Kyllä. Ja sulle pohdittavaksi, miten sä uskot, että nämä monimutkaiset ja usein päällekkäisetkin ongelmat näkyy tulevaisuudessa siellä terveydenhuollon arjessa? Ja ihan siinä sun omassa työssä. Joo. Ja mitä ennaltaehkäisyn keinoja sä voisit itse korostaa potilastyössä? Juuri niin. Jos sulle heräsi kysyttävää tai ajatuksia tästä aiheesta, niin jätä ihmeessä kommentti tuonne alle. Olisi kiva kuulla sun mietteitä ja jatkaa keskustelua siellä. Joo, ehdottomasti. Mutta hei, tsemppiä opiskeluun ja siihen valmistautumiseen.